Hän on kovin levoton nuori. Ei tottele äitiä ja kulkee milloin missäkin porukoissa. Tupakoi ja nauttii varmaan alkoholiakin. Lähdin äsken käymään tuolla kirkkopuistossa katsomassa, josko näkisin Maijua. Onneksi en nähnyt häntä sieltä. Kapinoin yhteiskuntaa vastaan. Mutta jossain vaiheessa sitten tajusin, että hengellinen tie on se ainoa oikea tie. Voisitko hommata meille ehtoollisen? Pyhä viiniä tekisi mieli ja öylätistä voisimme tinkiä. Sinä teet hyvän teon äskeisellä sanoillasi, lähimmäisillesi ja koko maailmalle. Olen aina kanssasi.